gonna study Finnish language together. Honestly, I'm not a teacher, so I just wanna study Finnish language and share with you about simple basic things. I hope after each video we can improve Finnish language skill without stressing about grammar or theory. Let's do it! Hei kaikille, mä oon Josefina. Mä oon 88-vuotias. Mä oon kotoisin Vietnamista ja oon asunut Suomessa melkein 6 vuotta. On tosi kiva, että ootte täällä kuuntelemassa ja opiskelemassa suomea mun kanssa. Paljonko kello on nyt? Kello on 8:15. Menekö tänään treenaamaan? Mä treenaan tänään kotona ja sitten pesen astiat. Siellä on niin monta likaista lautasta. Voiko sanoa uudelleen? Mä treenaan tänään kotona ja sitten pesen astiat. Siellä on niin monta likaista lautasta. Okei. Voiko tehdä kahvia mulle sen jälkeen? Totta kai. Mäkin haluan kahvia nyt. Kiva. Ootko käsitellyt kasvin? Joo, oon. Tänään en unohtanut. Tää kasvi kasvaa niin nopeasti. Joo. Kun olet syönyt appelsiini. Kun mä odotan, että Hannes tekee kahvia, me opetellaan värejä. Tämä lappu on harmaa. Ja tämä kasvi on vihreä. Tämä tuuli on valkoinen. Mun kahvikuppi on punainen. Now we will study about numbers from 1 to 99 in Finnish language. Let's begin with the first few numbers from 1 to 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ja 10. Now for the next group, 11 to 19. It's a bit different. We take the base number and add toista at the end. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Now we are getting to the tens from 20 onward. You add kymmentä to the base number. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. And now we combine the tens with the number 1 until 9 to make the numbers 21 until 99. For example, is 21 is 21. 35 is 35. 47 is 47. And 99 is 99. Let's practice together through playing a game with Hannes. Voimmeko pelata peliä
puhuaksemme suomea. Joo, pelataan vain. Millaista peliä haluat pelata? Sinä sanot numeron englanniksi ja minä sanon ne suomeksi. Onko se okei? Joo, kuulostaa hyvältä. Voimmeko aloittaa? Okei. 72, 72, 75, 75, 45, 45, 40, 40. 60, I just think about 60, 25, 25. Nopeasti. 80. 80. Let's do that one again. 80, 80. 70, 70. 75, 75. 50. 55. Hyvä. 48, 48. 6, 6. 2, 2. 4, 4. 30, 30. 37. 37. Oho, 58. 58. 1000. 1000. 1000. 2000. Pieni hetki. Mitä vuodesta pidät elämässäsi? Ehkä vuosi 2018. 2018. 2000. 2000. 2000. 18. 2000. 2000. 2000. Then 18. 18. 2000. 2018. 18. Mitä ajattelet nyt? En mitään. Luulen, että menen suihkuun sitten piirtämään jotain. Oletko käynyt suihkussa jo? Kävin suihkussa iltapäivällä. Luulen, että sinun pitää mennä suihkuun. On nyt myöhäistä ja pitäisi levätä. Luulen, että lopetamme Suomen opiskelun nyt. On jo myöhään ja minä menen nukkumaan. Kiitos, että katsot vlogini. Thanks for watching my vlog, and now it's pretty late already, so I am going to bed soon. I hope you had fun time and relaxing time to study Finnish language with me. See you in the next vlog, and thank you. Sleep well. Bye bye.